Nyt mä haluan kirjoittaa blogitekstiä niistä villasukista. Mä en vielä kirjoittanut. Mä julkaisin yhden raskauspäiväkirjapostauksen tuossa välissä, mutta eilen tuonne Instaan tein villasukkapäivityksen ja nyt teen tänne blogiin. Aika sama teksti, mutta vaan muokattuna tälle blogialustalle sopivammaksi. En tykkää silleen, että kopioin ja liitän vaan. Ei se anna, jos samat ihmiset katsoo molempia, niin on se kiva, että on vähän jotain uutta siinä toisessa alustassa tai erilaista. Laura, hiukset on laitettu nätisti. Mä en syö muroa. Niin, sä syöt muroja. Nyt niin se ei ole maitoa, kun äiti töppäs eilen. Mikäs täällä sulla täällä pädissä? Tää on lintu. Joo, se on pikkukakkosen peli, onko? Vai mikä peli tää? Joo, se on pikkukakkosen peli. Ei nyt ihan mitään sattuu ohjelmia. No se on ihan hauskoja juttuja. Sellaisia hyviä juttuja, ettei mitään tuhmia juttuja. Laitoin puuhelalle ruoa. Valmistuu. Ai miksi? Mä laitan mun kahviveden siihen vielä tuollaiseen kattilaan. Mä sain mun blogitekstin villasukista tehtyä. Sit tuli mun mielestä niin ihan sairaan hyvä. Tietystikin. Käykää lukee. Linkki on tuolla alhaalla. Miten täällä on? Jotenkin hujahajaa taas kaikki. Jotenkin ihan kaikki sekaisin. Te ootte siinä noin ja ne viltit on siellä ja tää tuoli on jotenkin liikkunut ja hei, en, no niin, mä en tykkää epäjärjestyksestä. Hilma on saanut uudet heinät ja veden ja täällä on hellassa tulet ja minun päiväkahvi, vesi ja Lauran pastat ja hanskaa tän päivän. Maanantai. Ei täällä pari päivää, eli sitten kai se torstaiksi jo isältä tulee takaisin kotiin. Laitoin puukattilan tulet. Päädyin tässä tekemään sitten kuitenkin omankin lounaan. Paistelen vähän wok-vihanneksia ja pitää ottaa levy isommalle, eli lisätä puita. Uuja! Sitten vielä isommalle saadaan sitä, kun avataan tuon. Tällässä on puuhella lämmönsäätely. Nuudelia mulla on tossa. Laitan sen tonne pannulle kohta. Ja täällä paistelin noita kanasuikaleita, niin kanavokkia. Hyvä tulee. Päikkärit maistuu kyllä. Nukuin taas yön ihan tosi huonosti. Mä en vaan jotenkin. Mä en tiedä miksi. Ei vaan kuuset päivät kotona. Niin. Täällä ne on nyt all in ja sitten mä laitan tällaista. Tarkenna. Eihän ehkä tarkennu. Alkaa olla jo vähän hämärää. Tämä tänne sekaan. Mä keitin noin nuudeli kanaliemessä. Ihan ne on niinku semmosia tällaisia niinku tavallisia nuudeleita, missä ei ole mitään maustepukkia. Sinne laitoin kanaliemi kuution keitinveteen. Nyt vaan sekaisin. Tää on valmis ihan just. No? Nyt siellä on äitin kasvisvokki. Voidaan vähän pienentää levyä. Mun pitää käydä lisää pannua puita ja sitten mä voin alkaa syömään. Täällä on tänään tommonen 10 astetta pakkasta. Lunta satoi eilen vähän se. Sitä tässä vähän käytiin heittelemässä, mutta sitten aamulla aikasi kävi linko pyöräyttämässä tässä pihaan puhtaaksi. Tien auki. Mahtuu leveämmälläkin autolla kulkee. Jees. Valoa.
Eihän mulla olisi ollut mikään kiire tänne vielä. Mä nyt laitan sinne ja sitten täytyy kyllä vielä toinen kerta tulla laittaa. Ei näy savua, mutta kyllä siellä tulee tuo. Ei se aina näy jostain syystä. Aurinko laskee. Mulla täällä, pistetäänpä sitten sähkövaloa. Läjäpäin tätä ruoanlaittotiskiä, niin tämän kyllä tiskaan pois ennen kuin alan syömään. En voi alkaa syömään ennen kuin mä tästä katoaa. Keittiö on siivottu. Siinäpä taas, annos koko riittävä. Mä aion nyt tsekkaa nää mun varot, kun se voi tehdä vaikka haavaa se laatikon reuna. Terä. Mun housut. Ja jätän tähän vaan ne, jotka mahtuu mun päälle. Niitä ei ole kovin montaa. Tuo mun vaatekaappi, mulla on vain yksi tämmönen. Ei, te ette nyt nää, mutta yksi tämmönen kapea kaappi, jossa on yksi, kaksi. Kolme. Se on niinku kolme hyllyä minulla, yksi hylly Lauralla ja silleen. Mulla on kaksi hyllyä. Me Laura kanssa, minä ja vaatekaappi. Niin tota, pakkaa nyt pahvilaatikkoon sitten näitä, mitkä ei mahu mulle varmaan seuraavaan vuoteen. Farkkuja. Sitten tuossa sporttilekkareita on niinku tämän verran. Tässä on Nikit. Tässä on Adidakset. Tässä on Adidakset. Tässä on Karitraat. Adidakset. Karitraat. Nää on niinku mun juoksuhousuja. Antti Tuiskut. Päästä minun alaa. Päästä. Olen tässä ihan raskausviikon 16 lopulla ja ensi viikolla alkaa raskausviikko 17 ja tässä on 3 viikkoa, niin ollaan jo puolessa välissä. Jepulis. Nämä mä nyt sitten johonkin järkkään ja mulle jäi housuja niinku tämmönen kasa, että tässä on. Summa summarum. 2 farkut, 2 kollarit, 2 leggisit. Mulla on 6 odotusajan housut. Noi. Sitten tuota paidat. Laitan nyt pois nämä, mitkä ei mulle mahdu. Mahtuu. Ja tässä on paidat ja housut, jotka mulle ei mahdu enää päälle. Tulee ainakin siisti kaappi, kun mä laitan tämmösen määrän tonne. Piti vähän sovitella tossa. Tuota, paidat mä oon kattonut ja housut, ja nyt on niinku alushousut ja rintaliivit, koska rintaliivit jää myös pieneksi. Niin pieni. Nuo ehkä sopii. Ei mulla kovin monia olekaan. Mäpäs laittelen vielä nää, niin sit mä voin näyttää mun vaatekaapin.
Täällä on myös... Voi ei, täällä on tää Laura liian pieni ja... Voi apua, mihin mä nää laitan? Alhaalta löytyy siis alushousut, rintsikoita ja sukkia. Sitten on seuraavalla hyllyllä, mulla on yksi sopiva teepaita. Sitten on hihattomia muutama, yksi yöpaita. Villasukkia. Tuossa on kaikki Lauran vaatteet. Sitten täällä jatkuu mun. Tuossa on muutama tommonen kauluspaita tyyppinen. Sitten on muutama tämmönen trikoopaita. Sitten mulla on kolme tämmöstä longside pitkää hupparia tai paitaa. Ja sitten on neuleita. Ja tuolla on ne mun kuudet, niinku viidet housut, koska yhdet on jalassa. Näin. Tällä. Oh. Tiistai. Huomenta. Kello on 10:09. Mä oon melkein myöhässä. No ei mulla onneksi ole minuuttiaikataulu. Mä alas hakee Aadaa koulusta, kun Aada loppuu 9:45, eli 5 minuuttia sitten. Koulu, niinku koulu, olisiko ollut joku joulujuhla tyyppinen tänään. Sitä alkaa joululoma. Sovittiin, että mennään käymään Tokmannilla. Mä keitin kahvit mukaan. Pakko hengähtää ennen kuin lähtee ajaa. Oli jotenkin tosi niin kuin kiire aamu, kun heti kun nousi ylös, niin mä laitoin leivariin tulet. Koska aion tehdä tänään semmoista ruokaa, mikä pitää laittaa uuniin. Niin, se on nyt siellä hiilloksella ja siinä vaiheessa, kun tullaan kotiin, niin sinne voi laittaa ruokaa. Mutta mä haluan vähän niinku järjestellä kotona tavaroita niin sinne Tokmannille. Mä eilen selasin verkkokauppaa, että mitä kaikkea on myynnissä ja löysin sieltä ihan kivoja juttuja. Jos niitä vaan on meidän Tokmannilla, kun en katsonut myymällä saatavuutta kyllä. Joko lähdetään, Laura? Puuskututtaa hirveästi. Kuin viime yö vähän paremmin. Okei. Okay. Hei, mä laitan tämän musiikkiin meille vielä. Tää tulee pois. Mitä? Taas jotain ihan järkyttäviä uutisia. Hyi. Joo, mä laitan nyt musiikkia. Mitä musiikkia laitetaan? YouTube Music. Mitä musaa? Punainen musiikki. Se on varmaan joulumusiikki. Ai, vai tarkoitatko se tätä punasta? Täällä oli tämmönen, tää oli punainen tää. New Release Mix. Katsotaan sitten se tulee. Tää laittaa auksille tää. Ymts. Täällä olla. Nyt mennään Tokmannille mylläämään. Onko siellä niitä mini-tuotesarjan juttuja? Siis... Mä olin ihan varmasti eilen Tokmannin verkkokaupan nettisivulla. Mä katsoin, että siellä oli kaikkea kettuja, nalle sellaisia... Siis esimerkiksi semmoinen 20x20 semmoinen kori, missä on toisella puolella niin semmoinen lenkki, minkä pystyy laittamaan vaikka naulaa roikkuu. Mä olisin halunnut vessan seinään semmoisen, mihin mä olisin laittanut jotain... harjat vaikka. Se oli semmonen mini-tuotesarja. Mini. Ja siellä oli vaikka mitä niitä mini-tuotteita siellä netissä, niin täällä ei ole yhtään täällä kaupassa niitä. Ha? Musiikki. Mä laitan ihan just musiikkia. Mutta kyllähän muuta kaikkea löytyy. Suklaata ostettiin. Mitä sä ostit, Aada? Niinku jotain pari taulua. Pari taulua ja vähän ediä ja... Mä ostin myös monsteria. Sitten suklaataa. Suklaa on hyvää. Mutta Laura, mitä sulla on? Näytä. Yksi sarvis pillimuki. Ja siis pillimuki oli se, mitä mä menin niin ensisijaisesti etsimään. Niin ei ole pillimukeja. Verkkokaupassa oli, ja sekin oli minisarjan pillimukeja. Ei täällä ole semmosia. Nyt lähdetään kotiin. Mä olisin halunnut sen pillimukin siksi, koska siitä olisi niinku helppo vaan ryystää. Mä kyllästyn näihin pulloihin. Ihan vaan vaihteluksi. Nyt pitää alkaa tukea ruokaa.
Leivari on kuuma. Mä laitan vielä puuhella, että tulet ja pistää perunat kiehuun ja pistää makkaraa tuonne leivariin vuokaan lämpää. Hyvin lämpäsi makkarat leiviuunissa. Ihan räjähtelivät. Näin. Annos koko riittävä. Ei muuta kuin syömään. Meillä on täällä kynttilät taas palaamassa. Ada, syömään. Mä päättelen tämän videon tähän tältä päivältä. Mitä? Mä piikitin kaljapaan. Joo. Hienoa. Laura pilkko itse omat makkaransa lautaselle. Niin, kiitos tämän videon katsomisesta ja voikaa hyvin. Ja joulu on ihan kohta. Vielä pitää muutama yö ottaa, mutta ihan kohta. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka! Thank you.